kylä on tarjonnut enemmän kuin olisin nuorena osannut arvatakaan. Kansakoulusta päästyä oli ensimmäistä kertaa mietittävä, lähtenkö vai jäänkö Kerkonkoskelle. Ja olihan sitä silloin nuoruuden hulinoissa jo aikansa ollut hirveä hinku maailmalla. Sitä jotenkin ajatteli, että Kerkonkoski on minulle antanut jo sen, mitä sillä on annettava. Että ruoho kaupungissa on vihreimpää, ja sinne vaan kuuluu lähteä. Mutta eihän se niin ollut. Kaipuu kotikylään, luonnon ja rauhan pariin on aina ollut läsnä. Sitä vaikka kuinka yritti sopeutua ihmisvilinään, rappukäytävän kolahduksiin ja kaupungin valoihin, niin ei sitä omaa paikkaa vaan löytynyt. Jotakin tuntui aina puuttuvan. Hoksasin, että täällä Kerkonkosken kylällä olikin enemmän annettavaa kuin mitä osasin ajatella. Pipolätkäporukka on nopeasti pystyssä ja apu on lähellä aina kun sitä tarvii. Oli sitten kyseessä aatohinnaus tai puutyö. Täällä Kerkonkoskella kaiken hyvä ettei ollaan valmiit tekemään töitä. Jos halutaan, että jotain tapahtuu, niin järjestetään porukalla. Siitä talakoohengestä on aina tykänä Kerkolla. Ja onhan siinä ihan eri tunnelma, kun on itse ollut toteuttamassa niitä välillä vähän hullujakin tempauksia. Kaikki, mitä ollaan tarvittu, on löytynyt aina täältä omalta kylältä. Kyläkoulu on kasvattanut meidän mukuloita siinä missä vanhemmatkin. Meidän luonnonläheisessä koulussa on opetettu sellaisia taitoja, jotka nykyaikana meinaavat jäädä unholaan. Tietää, miten mato laitetaan hongen kouluun. Ja syksyllä lähimetästä käydään poimassa mustikat, joista sitten leivotaan yhdessä mustikkapiirakkoa syksyn pimeinä päivinä. Sellaisia juttuja, mitkä ovat aina olleet osa elämää, mutta ovat katoamaan päin. Loppujen lopuksi tämä kylä on aina antanut minulle sen, mitä tietämättäni olen tarvinnut. Täällä ihmisellä on rauha. On hyvä olla ja elellä, ja sellaisena haluan sen säilyvän tulevillekin kyläläisille.